Ja hyvää iltaa täältä MTVn studioilta. Tämän illan aiheemme on Formula 1-autoilu ja Ayrton Senna. Tämä ilta on omistettu Ayrton Sennalle ja hänen muistolleen. Mutta ennen kuin siirrymme katsomaan tuota Ayrton Sennasta kertovaa dokumenttia, keskustelemme täällä studiossa kansainvälisen autourheiluliiton FIAn hallituksen jäsenen Kari-O Sulbergin kanssa. Tervetuloa. Kiitoksia. FIA on tänään tehnyt paljon päätöksiä Pariisissa erittäin nopealla aikataululla. Siellä oli koolla hätäistunto ja tuon istunnon tuloksia olemme saaneet jo jonkun verran kuullakin TV:stä. Tärkeimpiä päätöksiä, mitä tänään tehtiin, oli se, että jo Monacossa tuota varikkoalueen ajoa ja varikkoalueella toimintaa tullaan rajoittamaan. Kari-O Sulberg, millaisia rajoituksia tuolla Monacossa nähdään? Siis varikolle tulo, nopeus sekä lähtö että sieltä ajettaessa ulos, sitä tullaan radikaalisesti pienentämään. Nythän on niin, että tämmöinen Formula 1-auto lähtiessään varikolta nopeus saattaa olla jopa 200 kilometriä tunnissa. Tämän uuden jo Monacossa toteutettavan säännön tarkoituksena on pudottaa nopeudet tasolle 670 kilometriä tunnissa, ja tämä on erittäin hyvä asia. Niin tämähän on asia, jota muun muassa Keke Rosberg on jo vuosia ajanut. Hän on lähettänyt vielä kirjeitä ja vaatinut tätä. Aiemmin toimenpiteisiin ei ryhdytty, mutta nyt noiden Imolan ikävien tapahtumien jälkeen, jossa myös varikolla tapahtui pahoja onnettomuuksia, niin tämän jälkeen FIA nyt on tehnyt tämän päätöksen. Onko tämä päätös pysyvä? Tämä on varmasti pysyvä. Sen lisäksi niin varikkohenkilöstö, siis tallien varikkohenkilöstö, määrä rajoitetaan minimiin, ja tämän henkilöstön on oltava kaikkina niinä aikoina, jolloin kilpa-auto ei varsinaisesti ole siellä jotakin huoltotoimenpiteitä varten, heidän on oltava poissa varikkoalueelta. Tämä on selkeä parannus. Myös on päätetty tänään siitä, että tehdään etukäteen aikataulu jokaiselle tallille. He joutuvat ilmoittamaan, tulevatko he käyttämään 2 tai joko 3 niin kuin varikkokäyntiä kilpailun aikana, jolloin vaihdetaan renkaita ja otetaan polttoainetta. Tämän jälkeen nämä tulot arvotaan ja tällä tavalla pyritään siihen, että mahdollisimman pieni määrä autoja olisi yhtä aikaa varikolla. Mikäli sitten tulee tämmöinen unschedule eli suunnitelmasta poikkeava käynti, niin silloin taas on kielletty sekä polttoaineenotto että myös renkaiden vaihto. Silloin saadaan tehdä vain jotain poikkeuksellisia huoltotoimenpiteitä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että silloin varikolle, jos ei mennä tämän suunnitelman mukaisesti, niin sitten sinne mennään korjaamaan autoa, eli ei tehdä näitä renkaanvaihtoja. Näin on. Hyvä. Tämä on selvä ja varmasti tuo parannusta tuohon varikkoalueelle. Tuolla FIAn kokouksessa puhuttiin myös siitä, että formuloiden nopeuksia on saatava alas, ja Max Mosley vakuutti, että jo tämän kauden aikana näihin toimenpiteisiin pyritään ja varmasti myös ryhdytään. Kuinka näitä nopeuksia pystytään pienentämään? Voidaan varmasti todeta, että siis moottorien tehot tällä hetkellä ovat varmasti maksimissaan. Löytyy tehoja, jotka ylittävät 800 hevosvoimaa. Eräs tapa, johon puheenjohtaja Mosley tämän päivän lehdistötilaisuudessa viittasi ja jonka osalta FIA on jo tehnyt tutkimustyötä, on se, että polttoaineen suihkutusta rajoitetaan eräänlaisella suuttimella, ja tämä suutin tulee kaikkien tallien moottoreihin. Ja periaatteena on se, että pyritään tavallaan maksimitehoon minimipolttoainemäärällä. Tämä on yksi selkeä tapa, koska tämä sitten todella käytännössä pystytään toteuttamaan siitä ja muistakin päätöksistä, jotka sinänsä parantavat turvallisuutta ja sekä ajajien osalta että varikkohenkilökunnan osalta päätökset tehdään 2. päivä kesäkuuta olevassa FIAn hallituksen kokouksessa. Ja tämä väliaika käytetään nyt hyväksi, jotta näitä asioita pystytään valmistelemaan.
Mennään vielä noihin Imolan viikonvaihteen tapahtumiin. Nyt tässä on paljon taitettu peistä siitä, mistä nämä onnettomuudet johtuivat. Oliko se sattumien sumaa, että juuri Imolassa tapahtuivat nämä traagiset onnettomuudet, vai oliko kenties radalla ja uusilla säännöillä jotain vaikutusta tähän? Me voisimme nyt katsoa vielä kertaalleen nuo Imolan 3 pahinta onnettomuutta kuvanauhalta. Ja ensin tulee tuo perjantain onnettomuus, jossa ei tullut kuolonuhreja. Ruben Barrichello kuitenkin menee vauhdilla ulos. Mistä tämä johtuu? Tähän mennessä on jo selvinnyt se, että hänen kurvaantulonopeutensa oli liian kova ja auto ajautui myös sitten tämän reunuksen yli ja kimposi siitä ilmaan. Ja nyt tässä sitten Roland Ratzenbergerin onnettomuus ja tämä johti Ratzenbergin kuolemaan. Mistä tämä johtuu? FIAn lehdistötilaisuudessa puheenjohtaja Mosley totesi, että on selvinnyt, että Ratzenbergille oli sattunut kierrosta ennen tätä kohtalokasta kierrosta joku ulosajo, koska pystytään näyttämään toteen, että hän ajoi sen kierroksen 25 metriä niin kuin pitempänä ja tällöin etusiiveke olisi vaurioitunut. Hänen olisi pitänyt tulla varikolle, sen sijaan hän kokeiltuaan hieman autoa siinä suoralla, niin hän lähti tälle kohtalokkaalle kierrokselle, jolloin etusiiveke irtosi. Ja sitten tämä kaikista traagisin Ayrton Sennan ulosajo. Ja tässä näemme sen Schumacherin autosta. Tämän onnettomuuden osalta on sekä Mosleyn että Williamsin tehtaan virallinen tiedote se, että he eivät pysty tällä hetkellä sanomaan, mikä onnettomuuden aiheutti. Tuossa näimme äsken, että sieltä Sennan auton alta iski tuommoinen tulikipinä juuri ennen kuin auto sitten menetti tavallaan tuon maimunsa ja suistui tuonne ulos. Mistä tämä johtui? Se on tämä downforce-efekti, eli tämä tavallaan, että ne niin kuin imeytyy tähän radan pintaan. Autot ovat niin matalia, että niiden pohja koskettaa oikeastaan hyvinkin usein, varsinkin kun ajetaan täysillä tankeilla, niin radan pintaan. Ja mikäli rata on epätasainen, silloin siinä saattaa käydä niin, että auto hetkellisesti irtoaa tästä radan pinnasta. On puhuttu, että tässä tapauksessa ehkä aktiivijousitus olisi pelastanut tilanteen. Nyt kun aktiivijousitusta ei ollut, niin se saattoi olla osasyy tähän turmaan. Tämä on yksi väittämä. Näitä väittämiähän on hyvin monia nyt ilmassa. Niin kuin totesin, niin vasta 4 viikon kuluttua tästä päivästä lukien arvioidaan, että Italiasta palautetaan nämä onnettomuusautot, samoin kuin kypärät ja niin poispäin. Eli vasta silloin FIA pystyy tekemään lopullisen tarkistuksen ja tavallaan kaikki siihen asti on vain arvailua. Jos ajatellaan tuota formula-autoa, sehän on tuo ohjaamo erittäin hyvin suojattu kaikilta muilta osin, paitsi sitten tuon kuljettajan pään osalta. Onko siihen nyt haettavissa jotain parannuksia? Tänään samaisessa lehdistötilaisuudessa todettiin, että siis J.J. Lehdon ja Jana Lessin onnettomuuksien jälkeen, jolloin auto ajautui peräpää edellä ulos tämmöiseen kiinteään esteeseen, niin silloin välittömästi alkoi työ, jolla pystytään eliminoimaan tämä taakse osuva isku. Myös todettiin, että sekä edestäpäin, mutta myös sivultapäin on tarkoitus, ja nyt tutkimuksen alla, suojata kuljettajan pää tämmöisellä airbag-tyyppisellä ilmatyynysysteemillä. Ja puheenjohtaja Mosley oli toiveikas sen suhteen, että tämä kehitystyö etenee hyvinkin nopeasti. Olemme saaneet myös paljon puheluita yleisöltä tänne studiolle, jossa on esitetty erinäköisiä näkökantoja. Yksi varsin mielenkiintoinen oli erään henkilön kysymys, että miksi nämä suojakaiteet ovat betonia, miksi siellä ei voisi olla esimerkiksi tämmöisiä verkkoja, joita käytetään hävittäjälaivoissa, kun hävittäjäkoneet laskeutuvat sinne tai sotilaslentokentillä. Joo. Siis aikaisemminhan radoilla käytettiin tämmöisiä verkkoja ja joitakin vuosia sitten lähinnä, jotta autot eivät lentäisi niin kuin yleisön joukkoon, niin päädyttiin näihin kiinteisiin esteisiin. Sittenhän tässä on välillä koetettu sitä, että
kiinteän esteen eteen olisi pinottu renkaita. Vuonna 1990 muun muassa juuri tässä kurvassa siitä käytiin kovaa keskustelua radan tarkistuksen yhteydessä, jonka teki silloinen FISAn puheenjohtaja Jean-Marie Balestre yhdessä Alain Prostin kanssa. Silloin kuitenkin päädyttiin siihen ratkaisuun, että ne renkaat saattavat ajautua auton alle ja aiheuttaa lisää ikäviä tilanteita. Ehdottomasti paras tapa on se, joka on nyt moderneilla radoilla, eli kurvien jälkeen on selkeä ulosajopaikka ja siellä on nämä siis karkeat hiekkavallit, jotka pysäyttävät totaalisesti autovauhdin. Autot myös silloin jäävät sinne, mutta se on varmasti tehokkain tapa. Tämän Imolan viikonlopun jälkeen on asetettu myös kyseenalaiseksi koko Formula 1-urheilu. Mitä sanoisit näihin väitteisiin henkilöille, jotka ovat sitä mieltä, että Formula 1-autoilu voitaisiin lopettaa? Itse pidän sitä edelleenkin huolimatta tästä hyvin järkyttävästä viikonlopusta niin erittäin hienona ja kehittävänä urheilulajina, autourheilun kuninkuuslajina. Moottoriurheilua kohti sinänsähän on pitkällä aikavälillä aina tunnettu joltakin tahon tämmöistä määrätynlaista skeptisyyttä. Ehkä kuitenkin nämä katsojaluvut kertovat omaa kieltään niistä henkilöistä ja tästä urheilulajista niin kuin sinänsä. Seuraava osakilpailu ajetaan Monacossa reilun viikon päästä. Tuon Monacon osakilpailun suhteen myös Suomen liitolla on omia suunnitelmia. Millaisia? No, me olemme tänään lähettäneet FIAan tämmöisen ehdotuksen, jonka sain puhelimitse eräältä mieshenkilöltä, joka on asunut 9 vuotta Brasiliassa. Hienon ehdotuksen, jolla kunnioitettaisiin Ayrton Sennan muistoa. Eli Monacon Grand Prixin yhteydessä jätettäisiin tämä paalupaikka tyhjäksi. Ayrton Sennahan urallaan ehti ajaa 46 paaluaikaa, eli sekin on kaikkien aikojen ennätys. Emme vielä tiedä, millä tavalla tämä ehdotus otetaan vastaan. Olemme varmasti kaikki sitä mieltä, että tämä ehdotus olisi otettava vastaan vakavuudella ja tuo paalupaikka jätettävä tyhjäksi. Me kunnioitamme täällä MTV3-kanavalla Ayrton Sennan muistoa esittämällä hetken päästä dokumentin Ayrton Sennasta. Dokumentti on valmistunut silloin, kun Ayrton Senna voitti toisen maailmanmestaruutensa ja pahoittelemme näin etukäteen ohjelman loppupuolella esiintyviä teknisiä häiriöitä. Mutta ennen kuin menemme tuohon dokumenttiin, katsomme Kroatian TV:n tekemän haastattelun Ayrton Sennasta. Tuo haastattelu tehtiin torstaina huhtikuun 28. päivä, 3 päivää ennen kuin Ayrton Senna menehtyi Imolassa.